No, vaikka Ville. Ja sä oot poika, sä oot mun äiti. Joo. Lupu? Ei. No mihin sä kuvaat sinne maahan? Joo. Ei, Pekka tupi häntä. No niin, moi. Mikäs sun nimi on? Mun nimi on Maija. Mulla olisi ollut, haluatko kuulla päivän kysymyksen? Haluan. Jos sä oot formulakisassa ja sä ohitat sen, joka on toisena, niin monesko sä oot? No toisena. No hyvä. Jos sä oot mun lapsi, mut mä en oo sun isä, niin mikä mä oon? Isäpuoli. Puoli. Mieti uudestaan, jos sä oot mun lapsi ja mä en oo sun isä, niin mikä mä oon? Mä äiti tietenkin. Pekan isällä on 3 lasta. Tupu, Hupu ja... Lupu? Ei, Pekan isällä on 3 lasta. Tupu, Hupu ja... No ehkä Pekka sitten. Joo, moi. Mikäs sun nimi on? Heli. Heli, moi. Haluatko tutustua? Kiitos, samoin. Haluatko kuulla päivän kysymyksen? Haluan. Jos sä oot formulakisassa, sä ohitat toisen, monesko sä oot? No enhän mä voi sitä tietää, kuinka monta sillä on vielä edessäpäin. Mutta jos sä ohitat toisen? Jos se on niinku kakkosena niinkö? Niin ei, voi. Sä oot 3. Ja sä ohitat toisen. Niin monesko sä oot? Toinen. Joo, hyvä. Jos sä oot mun lapsi, mutta mä en oo sun isä, niin mikä mä oon? Siis mä oon sun lapsi. Sä et oo mun isä. Enhän mä tiedä, mikä sä oot mun isäpuoli. Ei, vielä. No mieti uudet, mieti vielä. Jos mä oon sun lapsi, niin. Joo. Ja sä oot poika. No mutta kun sä oot poika, eikö sä oot poika? Oon. Ei sillä nyt tässä kysymyksessä väliä. Sä oot mun äiti. Joo. Pekan isällä on 3 lasta. Tupu, Hupu ja... Lupu. Ei, mieti uudestaan. Pekan isällä. Nyt mä en tiedä, kenestä Pekasta on puhe. Ei, Pekka tupi häntä. Ihan sama kuka Pekka, joku Pekka vaan. Jonkun Pekan isällä on 3 lasta. Tupu, Hupu ja... Lupu. No, vaikka Ville. No ei, mieti. Pekan isällä. Pekan isällä. Joo. Niin se on se Pekka tietysti. Niin. Tällässä. Tyhmä mä olin, mutta ei sillä mitään.